Moi. Ette usko, mitä Turun yliopistossa on tutkittu. Nimittäin Hesari kolme päivää sitten ties uutisoida seuraavaa. Sitaatti. Nyt on laskettu ihmisarvoisen elämän hinta. Lähes joka kymmenennen tulot eivät riitä siihen. Sitaatti kiinni. On tämä tosi kurja juttu. Ajatelkaa nyt. Meikäläinenkin eli elämänsä ensimmäiset ainakin parikymmentä vuotta muuta kuin ihmisarvoista elämää. Tämä tähän alkuun, mutta nyt siirrytään haastatteluosioon. Kansanedustaja Ben Zyskovits. Olet sanonut, että tämä Petteri Orpon hallituksen ohjelma on Suomen historian yrittäjäystävällisin. Miten perustelet tämän näkemyksesi? No, kaiken kaikkiaan tämä hallitusohjelma lähtee siitä, että nykymenolla ei voida jatkaa. Että Marinin hallituksen jäljiltä meidän velkaantumisvauhti on aivan mahdoton. Meidän sosiaali- ja terveyspalvelut on kriisissä, peruskoulussa on valtavia ongelmia. Tämä on niin se iso kuva. Mutta jos puhutaan tästä yrittäjäystävällisyydestä, niin tämä hallitus lähtee siitä tietoisuudesta, että kaikki taloudellinen hyvinvointi Suomessa ja muuallakin perustuu viime kädessä työntekoon ja yrittäjyyteen. Näitä pitää edistää. Ja yrittäjyyttä me pyrimme edistämään monin tavoin, mutta ennen kaikkea lisäämällä paikallista sopimista ja tuomalla yrittäjyyteen ja sinne työelämään lattiatasolle muutenkin enemmän joustoja. Voidaan sopia enemmistä asioista kuin aikaisemmin ja tällä tavoin tukea yrittäjyyttä ja se tukee myös palkansaajia, koska silloin niitä työpaikkoja syntyy, silloin ne ihmiset, jotka ovat vailla työtä, työllistyvät. Sanoit äsken, että uusi hallitus tulee purkamaan kannustiloukkuja. Tarkoitat siis tilanteita, joissa työnteko ei ole kannattavaa taloudellisesti sosiaaliturvaan verrattuna. Miten hallitus aikoo tämän tehdä? Tämä kannustiloukut on todellinen ongelma. Siis se, että kaikissa tilanteissa ihmisille, työkykyisille, työikäisille ihmisille, työnteko ei ole kannattavampi vaihtoehto kuin sosiaaliturva. Tai se on niin vähän kannattavampi, että se ei oikeasti kannusta työhön. Ja Kaikki puolueet kannattavat näiden kannustiloukkujen purkamista puheissa, mutta eivät ole valmiita niihin reformeihin, joita se vaatii. Me olemme. Nyt tulemme alentamaan työnteoverotusta, ennen kaikkea painottaen pieniä keskituloisia, mutta joudumme myös laskemaan tätä lähtölavaa sosiaaliturvassa, koska jotta sosiaaliturva ei olisi liian kilpailukykyinen eli houkutteleva pienipalkkaiseen työhön verrattuna, niin sitä sosiaaliturvan lähtölavaa pitää laskea, ja näin tulemme tekemään esimerkiksi se työttömyysturvaan puuttumalla. Ja näin pääsemme tilanteeseen, jossa se pienipalkkainenkin työ on houkutteleva, kannattava ja kannustava vaihtoehto sosiaaliturvaan verrattuna. Mitä muut sanoo? No ne voi sanoa, että no nostetaan näitä pienipalkkaisen työn palkkoja. Se on ihan hyvä ajatus, mutta ei hallitus ja eduskunta voi siitä päättää. Ja mä olenkin kysynyt eduskunnassa muun muassa keskiviikkona, että miten esimerkiksi demarit ja Kepu purkaisivat näitä kannustilukkuja, jos he eivät hyväksy tätä ajattelua, että pienipalkkaisen työn verotusta kevennetään, mutta myös sosiaaliturvan lähtölavaa jonkin verran lasketaan. Yksi kohta hallitusohjelmassa, joka on herättänyt paljon kritiikkiä, on se, että olette kirjoittaneet sinne, että toimeentulotuki, joka on siis viimesijainen sosiaaliturva, voidaan evätä henkilöltä, jos hän ei suostu osoitettuun työhön, osoitettuun koulutukseen, osoitettuun kuntoutukseen tai osoitettuun muuhun palveluun. Kun se on viimesijainen tuki, niin miten voitte perustella sen, että tämä viimesijainenkin tuki voitaisiin näissä mainitsemissani tilanteissa kokonaan ottaa pois? No siis tässähän on kyse siitä, että meillä on ihmisiä, jotka julistavat esimerkiksi olevansa ideologisesti työttömiä, eivät halua tehdä töitä. Ja jotka näyttävät keskisormea, kun heille tarjotaan työtä tai koulutusta tai kuntoutusta tai muuta heille sopivaa palvelua. Pitäisikö tämmöisessäkin tilanteessa näille ihmisille maksaa toimeentulotukea? Näin nykyään tehdään. Meillä voi olla tämä Ossi Nyyman, joka on niin ideologisesti työtön, nyt taitaa kuitenkin olla jo kirjailija. Tämä hallitus lähtee siitä, että jos ihminen haistattaa homet koko hommalle ja sanoo, minä en tee mitä, olen mieluummin himassa, kehitän itteeni, niin häneltä voidaan ottaa koko toimeentulotuki pois. No nyt on sitten jo valtiosääntöprofessori älähtänyt ja sanonut, että tämä on vastoin peruslakia tai sanotaan, että ongelmallista peruslain kannalta ja ihmisoikeusliiton ihminen ja kaikki muutkin. On se väärin käsitys, että sitten näistä ihmistä ei pidettäisi ollenkaan huolta. Proffa sanoi, että ei Suomessa voisi sentään joutua kuolemaan. No ei tietystikään. Meillä on sosiaalihuoltolaki. Ja se takaa, että jokainen Suomessa, jopa nämä laittomasti maassa olevat ihmiset, heille annetaan riittävä ruoka, heille annetaan riittävä majoitus. Eli se, että toimeentulotuki otettaisiin pois, ei tietystikään tarkoita sivistysvaltio Suomessa, että kukaan jää näkemään nälkää tai kukaan jää pakkasella ilman suojaa. Mutta idea on se, että onko näille luikureillekin, jotka eivät halua tehdä duunia, eivät halua mennä koulutukseen, eivät halua mennä kuntoutukseen, vaikka heillä olisi siihen kyky, työkyvyttömyys on eri asia, niin onko niillekin yhteiskunnan maksettava toimeentulotukea? Tästä tässä asiassa on kyse. Kiitos ja Ben Zyskovits. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Oikein hyvää juhannusta kaikille.